kaikille. Tässä videossa mä näytän vähän, kun mä siivoan mun huoneen. Tää nyt tämmöiseltä ihan hirveältä toosalta. Siis ihan hirveältä toosalta. Joo, lähetä siivoa. Joo, tossa vähän siivosin tuossa kohtaa ja se siinä kävi semmoinen pieni mohkaa, kun noi paperit siis niinku yhtäkkiä vaan tippu tuolta, niin sitten se kuvakulma vaan lähti siitä nopeasti. Tai jossain kohtaa. Nyt kun mä laitan nyt tohon pöydälle, niin tippuu. Ja sit mä kävin, se tippui sit pöydältä ja sitten mä laitan nyt tohon. Mutta kyllä se siitä alkoi mennä ihan hyvin se siivous. Ei tässä mitään. Ihan se hyvin siinä meni. Eikä siinä mitään kauaa kestänyt, kun mä ton yhden kohdan vedin. Ja sit mä otin vähän... Ei sun mitään tästä siivouksesta. Kaikki ympärillä. Ponna. Ponnat. Sieltä. Ymmärrät. Tämmönen joku lelu. Ihan hyvä. Talvejutut. Joo. Sain vähän nyt tässä kohtaa siivattua. Näette. Ja sängyn pedottua. Tästä vähän näitä roskia pois ja tostakin vähän. Joo, ja toi on vielä jäänyt auki. Joo. Ja kun tää siivous. Joo. Tää on mun kitara. Mä en tiedä mihin tää voi laittaa. Onko sun kitara tää? On. Miten mä? Tämä. Ota tuolla kulmaa. Ihan tänne roskia. Laitan vielä onnella sitten lähdetään sivuun. Mä en tiedä mikä tää on. Tää matto. Tää vielä sekaisin. Huonosti. Aivan huonosti. Rankit täytyisi saada kunnolla. Tänne. Tänne näin. Nyt. Parempi. Tässä. Tänne. Tohon. Jatketaan. Noniin. Tää. Hirvitys. Nyt. Kossikin on täällä. Mitäs täällä tekee? Ai kossi. No roskiin. Roskiin. Täällä on ihan hemmetisti roskia. Täälläkin jotain papereita. Roskiksää. Ihana. Pöydälle. No. Tää on valmis. Näin. On hyvin laitettu. Tästä. Tää vähän tänne päin. Mikä
toi. Veikoihin. Tästä irronnut. Mä haluan telkkarin nyt pois päältä. Hoppa. Jatketaan nyt videota. Siitä on kaikki. Joo, nyt me siitä tuolta kulmasta pois. Noniin. Siis täällä on jotain papereita. Ihme. Mennään roskiin. Meni. Sitten täällä on joku tyyny sängyllä. Sitten. Mitä vitsiä? Täällä on mun fittedi. Tässä on nettiä. Sitten täällä on joku. Mikä tääkin on? Oho. Kato. Nyt viedään tämä pois. No niin. Pois. Mä tiedän mihin tää kuuluu. Tänne varastoon. Tonne varastoon kuuluu. Sinne vaan. Varastoon. Mennään takas siivoamaan. Joo. Täällä on tää kala. Kala. Siihen. Mikä tääkin on? Mikä? Ihme. Tää meni romuihin. Ei. Romuihin. Siellä on romupaikka. Sitten tuolta kaikki pois. Mikä tääkin on? Mennään pois. Jonnekin. Tänne vaikka. On ihan liikaa näitä. Ohjetaan näihin vaan. Tänne vaan. No joo, tuolla on joku taimi. Sitten tänne. Sinne vaan. Kyllä mä näin primit tyhjennempiä. Tänne oleva tonki ja toimia. Ei se mäkki. Primit noin. Sitten. Mitäskö? Sitten noin. Sitten mulla on yksi vielä semmonen juttu. Niin kun mä haluan tehdä. Niin vaikka siirsin noin tonne. Niin mä otan nää pois. Ja siirrän tonne. Ja laitan nää tavarat tohon kulmaan. Se on hyvä diili. Kato. No siinä napsautuksella on vaan yhteen netin. No vaihto paikkaa. Joo. Joo. Toi täytyisi vielä saada. Tai en mä kyllä sitä. Mä laitan sitten omalla ajalla, mutta kyllä. Se oli siinä melkein. Pitäisikö vielä jotain? Nyt mä laisin yhden jutun. Mitä? Tuolla. Mitä? Vitsi. Tuolla on joku lerfpyssy. Toivotaan pois. Jos tonne voi jäädä. Ja sit tuollakin on pahvina juttu. Mitä? Tän vielä pois.
Tää kuuluu tänne. Joo. Ai että. Mut sit tuolla on toi pahvinen juttu. Se täytyy saada pois. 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 Ite saata tuolta. Se menee. Toi on joku. Se tuli mun oskottaa joku juttu. Easy man.